Onko tämä meritähti? No sä oot ihan kun menossa niinku kuivapukun sukellukselle. Täällä on vähän vaan enemmän tilaa tuolle hanurille tuossa puhuttu. On jo. Mahtuu isompikin. Eli nämä ilmakuplat, ne no yksinkertaistaa ne treenaa sun ihoa. Au! Eli on tukkoja sinne väliin. Vuorotelee tulee. Skalpeero on samaan hintaan. Ylipainetta, alipainetta ja sitä kautta niin ne... Sitä iho ikään kuin siirtää vähän niiden takaisin koko ajan. Auttaa, jos on deltostunut iho tai niin kuin esimerkiksi synnytyksen jälkeen, se on erittäin hyvä. Mulla tulee tästä mieleen, että se toi Matrix vaikkakin. Kyllä, Matrix tai mikä tahansa muu avaruuselokuva, jos ollaan hypotermiassa. Tässä ei laita onneksi niskaan mitään piuhaa. Ainakaan vielä. No, piuhaa. Mutta mä pelkään tässä, että joku kerta sekoo tää laite ja imee tätä pukua vaan tyhjäksi silleen, että mä vaan niinku häviän, kun tiedät se semmonen. Mutta toisaalta eihän ne semmoset niinku vakuumipakatut kalkkunatkaan, niin eihän nekään häviä, vaikka ne imetään ihan tyhjäksi. Kyllä ne sit kun ne syödään. Niin, se fiilistetään tää. Fiilispaketti. Ei tunnista enää. Nyt sä aloitit. Moi! Ja nyt alkaa ne paineet. Tulee niiden kammioiden kautta, eli se tuntuu sellaista pientä kapinaa. Anni, hei, sulla on aika paha appelsiinioho. Onko? Joo. No tää auttaa just siihen. Toivottavasti. Kuuntele tuota kupina. Voiko tässä nukkuu? Voit nukkuu. Lepohetki. Tää on aika ihanaa. Tää vähän sille kutittelee toi kuplinta. Tää on kyllä kivaa. Se on periaatteessa semmosen iso lymfahieronta, eli se pistää pinta-aineenvaihduntaa liikkeelle. Jaha, sieltä tulee seuraava sukelluspuku. Eli me hoidetaan se tähän. Mä luulen, että tää voisi olla sulle hyvä koko. Älä. Kovempi taistelu ollut. Hieno puu. Aivan mahtavaa. Näin. Vatsaläskin poisto osastuessa. Anni on täällä edelleen hoidoissa. Mm-hmm. 20 minuuttia mä saan tässä niinku vaikka nukkua. Tuntuuko siltä, että häviää oikein kuule? Tuntuu. No nyt mahtuu. No, sitten ruvetaan lyömään letkuja kiinni. Kyllä. Siitä tulee ruokinta siitä. Siitä tulee nukutusaineet. Tämä tulee sitä yliolipainetta vaihtelee ihan niin kuin tuolla Annin puhussa. Eli samalla logiikka on täällä kuplien kautta tai ilmakamioiden kautta johdetaan sitä painetta. Joo. Eli normaalisti jos liikkuu urheilee, niin siihen verrattuna tämä polttaa noin 3-4 kertaa tehokkaammin rasvaa. Asia selvä. Eli noin 78% osa on polttaa nyt tämän treenin aikana keskittyy tänne kasvattamaan. Yritetäänkö pysyä niin kuin rasvanpolttosykkeessä? Joo, eli minkä ikäntä sä olet? 45. Eli semmoinen 135 syke tässä sitten on se sellainen tavoite. Eli jopa 10 minuuttia vähän iisimmin ja sen jälkeen sä voit alkaa nostaa tahtiin. Okay. Eli tää on aika urheilullinen suoritus. Tää on raketti kuin nämä muut, mutta ei millään maksimisykkeä todellakaan. No niin, ja sitten mä tuun täältä tuosta taakse tätä kukua vähän kiristämään, eli se alkaa imeä sitä ilmaa. Joo. Joo, hyvin tuntuu, että... En tuulettu, kun tuolla reisissä. No niin, eli jos kerrot tunteet täällä, joo, semmoinen intervalli vaihteleva paineita. Kysymään. Joo, se aina vaihtelee. Joo. Tuntuu sitä, kun olisi
isoa kuplamuovia. No niin, eli nyt 10 minuuttia vähän sellaista rauhallisempaa täältä saadaan. Eli siinä voi kävellä, useimmat kävelee siinä, sitten jos on hyvä kunto ja haluaa hylkätä, niin toki voi muuten puussa, että vähän niin kuin vaikeampi juoksu. Puolestulis tulee tämmönen hiki, et ei siinä mitään, ihan hyvin toimii, mutta täällä on jotain käsittämätöntä menossa. Mikä tämä laite on? Eli tää on nyt tämmönen kammio, missä on sisällä pyörä, eli kuntapyörä. Eli tää teho perustuu ilmanpaineeseen ja kehon omaan liikuntaan. Eli täällä tulee alipainetta, eli se on eristetty keskivartalosta alaspäin. Niin toivottavasti ei ole sun maha, joka sieltä puhuu. Toivottavasti ei. Muuten saa kohtaa säitiyslomalla. Eli se, mitä tämä tekee, on se tehostaa verenkiertoa alavartalossa, missä normaalisti on lähtökohtaisesti huonompi verenkierto, jolloin se rasvan poltto on vaikeampaa. Eli täällä tehostetaan verenkiertoa tuolla nyt alavatsa, vyötärö, pakara, reine. Eikö täällä nouse lämpökin täällä? Kyllä se nousee joo. Paljon se nousee? Näkyykö sinne täällä? Treenin aikana sun pitää sen 2-3 astetta aina se alakropan lämpötila nousta. Joo. Eli sä poljet, no sä voit kertoa miltä se tuntuu, mutta aika kevyellä vastuksella, kevyellä sykkeellä. Ei mulla tuollainen artumiki ollenkaan, eikä tuukaan. Ei tule, ei. Kevyt pintahiki. Puoli tuntia tätä tehdään myös 3 kertaa viikossa. Ja se on erittäin tehokas, jos tämän alavartalon kohdennettu rasvan poltto, mitä normaalisti on siis vaikeeta, jos ei jopa mahdotonta ilman mitään apukeinoja. Tässä erottuu vähän nämä rinkulat, mitä on koko kroppa täynnä. Tästä on tää kohta. Pientä rinkulaa. Hyvin on purru kiinni. Kun mustekkaan imukupit. Kenen kannattaa tulla? No kaikki siis, jotka haluaa ihoa kiinteyttää. Jos on synnyttänyt esimerkiksi, on erittäin hyvä tai muuten vain iho veltostunut selluliittia. Se on erittäin tehokas selluliittia poistamaan ja yhdistelmänä sitten rasvanpolton kanssa nimenomaan. Mutta eli siis laitetaanko tämä hypoksihoito ihan suoranaisesti? Hypoksihoito siis se on kohdistettua rasvanpolttoa. Eli sinänsä se ei laihduta sen tehokkaammin kuin mikään muukaan laihdutus, vaan se pystyy poistamaan rasvaa sieltä, missä normaali laihdutus ei pysty poistamaan rasvaa. Eli siinä on se juju. Eli jos tänne tulee, niin sitten kannattaa pistää ruokavalio kuntoon? No kannattaa tukea ruokavaliolla. Tulokset on vielä paljon parempi, jos pystyy samaan aikaan vähän pudottaa painoa. Mutta me pystytään siihen, mihin normaalisti pystyy tekemään oikeastaan rasvaimu tai joku tämmöinen paikallinen rasvanpoisto. Eli kaikille, joilla on ongelma-alueita, vatsa, vyötärö, alavartalo, naisten tyypillinen on just tämä niin alakroppa, pakarat, reidet. Alavatsa. Mutta onko tämä yhtä lailla miehille? Että... Tämä on miehille kanssa erittäin hyvä, koska miehillähän yleensä kertyy tähän vatsaan vyötärön seudulle. Eli no myös urheilijoiden palautuksessa saadaan hyviä tuloksia. Periaatteessa kaikille, joilla on ylimääräistä rasvaa tai jotka haluaa kiinteytyä.